kun näin voit tietää etukäteen, kauanko jalat kantavat, on kiitollinen joka askeleesta. Ja jos jalat eivät kannakaan, on kiitollinen opetuksista, joita kantaa mukanaan. Ja jos voimat hiipuvat ja on menettänyt kaiken, viimeistään nyt silmät aukeavat. Sitä on jo vapaa. Voi luottaa. Voi irroittaa otteen vanhoista taakoista. Lopulta huomaa, kaikesta huolimatta elämä kantaa. Joskus vain täytyy oppia vaikeamman kautta.